ei ole toimintakykyä, ei pysty kohtaamaan vaaroja. Ei kun vai tuleeko tuolta nyt sitten auton tässä on just takaa ihan vielä hyvin näkee hyökkäys? Taitaa olla. Ja pari hyvinkin erityyppistä koiraa, niin kuin tuo äskeinen ja tää, niin Ei kun hyökkäys. Joo. Joo, eikä vähän näppäs päästään irti, ettei ne lähde litoa mihinkään, kun ne on semmosia Täytyy vielä vähän uhoa sille. Ihan varmuuden vuoksi. Toi sitä ja sanoo. Niin ja kato, kun toikin on niin vahva koira, niin se on varmasti ja ettei tulla. Juu, ne laittoi sitä vaikka. Se on niin vahva koira, kato, niin just se, on, jos on tämmönen, että pikkasenkin arvelee, että kuinka tuo puolustaa, se näkee ja että se puolustaa. Vaan helvetti. Joo, kato. Noin. Joo. Ja tuo on hyvä. Joo, no siis, tässä ei ole oikeastaan, sekin on taas rodusta riippuen, että kun kavalierilla nyt ei tule kauheasti olla puolustuspakkoa, niin sillä se, että kun se ei pelkää ja on omistajan rinnalla, niin se on ok. Näillä siis, mä en tiedä kuinka paljon näillä nyt on puolustuspakkoa, on toivottavaa olla. Niin, elikkä se pitää pystyä palautumaan, niin kuin nyt taas. Kato, heti kun se tuolta opettaa hyökkäyksiä, niin koiraan kadettaa. Hyvinkin Joo. Mutta just toi, tääkin on, että jollakulla seurakoiran rodulla ei ole toi puolustushalu välttämättä lainkaan toivottavaa, mutta se, että jos se koira menee